Pitäisikö mennä keräämäänkin? Hei, hei, tuottaja, hei. Tuottajan POV ilman silmää ei. Mä en edes muista, mistä me saatiin pisteitä. Nopeus. No, keräällä nopeus, kasautnopeus. Kaksi eri benchmarkki oli Crystal Dismarkki, 3D-markki, sitten oli ulkonäkö ja yleinen fiilis, kokonaisuus. Meidän fiilis. Ei, kun katsojien. Joku oli vielä. Meillä oli 7 pistettä. Mä laskin 6 äsken. Okei. Okay. No niin hei, aika alkoi nyt. Nyt jo lait. Missä mun lappua? Tulostimes. Missä? Sinne lähti. Allulla ainakin kauhea tahti. Lamekki ottaa ihan iisisti. Lamekki tietää, että sen bravuuri on sitten vasta siellä kokoonpano puolella. Nyt näin. Ei ressata vielä. Miettikää, jos jompikumpi keräisi väärin. Olisikohan sen olo? Aha, sieltä on löytynyt näytönohjaaja ja virta lähdekin jo. Nonni. Mulla tulee vähän hiki, kun mä katonkin tota Allun tahtia. Allu voitti keräilyn. Noni, ensimmäinen piste Allulle. Nyt Allu on ihan loppu, eikä se jaksa kasata. Mulla on kaikki jo. Onks sullakin? Noni. No ei ollut kovin suuri ero. Tää on kun kattois rikossarjaa, kun on rosvahattu päässä ja naama sumennettu. Mut hei, mitä me nyt sitten tehdään? Ensimmäinen piste meni tosiaan Allulle tästä. Onnittelut. Ollaan johdos. Nyt ollaan niinku sun kotikentällä. Nyt ollaan mun kentällä. Kyllä, äsken oltiin sun. Vähän ehkä. Molemmat on ollut varastossa töissä, mut tota noin. Mä oon ollut Noniin, aika alkaa nyt. Aika alkoi nyt. Niin, mulla on heti täällä ongelmia, mä en saa pakettia auki. Ja tästä tulee hyvä. Mä oon kanssa saanut todistusti monta konetta ja ohjeistunut vielä monta konetta, niin kaikki on toiminut. Onko sulla semmonen 100% toimivuus? Ei. Niin, mulla on. En mä ajattele nyt M.2 ruuvinkaan täällä, jossa on mun laatikossa. Joo, se on emolevy laatikossa. Oho, Flamekki auttaa. Mitä kai mä auta? Tämähän on vaan leikkimielinen kisa, eikö se? Joo, en ota tosissaan, niin ainakaan tätä kisaa. Paitsi jos mä voitan, niin sit mä otan tosissaan. Jos olisi ollut fiksu, niin olisi ottanut tosiaan RGB-ettömän setupin, niin sinun olisi saanut nopeammin kasaankin. Muista Flamekki laittaa tarpeeksi tahnaa. Niin kuin hyvin tiedät, niin sitä ei voi laittaa liikaa. Mä en vieläkään ole päässyt tosta yli. Ei, täällä on tämmönen kalvo. Kannattaa ottaa pois sitä kalvoa tän. Toi oli muuten hyvä vinkki Deltarakselta. Mä oon kerran jättänyt sen sinne. Tuli sanomista. Ei pidä. Mä jätin omas koneessa. Otetaan kotelo täältä. Juman kautta, että on paljon RGB tässä tuulettimessa. Joo, mulla oli aika helppo toi tuuletin asentaa, mutta nyt mä vähän mietin tätä, miten mä tän kotelon nyt sit handlaan. Osaanko mä laittaa emon tänne, tälle päin? Onpas tuolla. Miten toi noin piukas toi piuha tuolla ylhäällä? Mulla on hyvä fiilis kyllä tästä, mulla on hyvä fiilis. Mutta tää voi kaatua jonkin tyhmää virheeseen. Muista sit säästää emolevylaatikko. Joo. Ja myös työpisteen siisteys katsotaan sit ennen kuin on valmis. Ei kuulemme kyllä tuottajan näihin kohti tarvistella. Huomaa, että Flamekki on ennenkin kasannut koneita. No se on hyvä, että se huomaa, kun se on kuitenkin muutaman vuoden niitä tossa harjoitellut. Eikö tästä mun tekemisessä niinku huomaa, että mä oon kasannut ainakin 10 koneita? No siitä ei nyt jostain syystä sanottu mitään. Kyllä siitäkin varmaan huomaa siis. Mitäs sitten, pitäisikö laittaa sitten vähän piuhaan? Täältä tulee meidän näyttö. Nyt varmaan niin kuin näkyy jengille, miksi mä käytän tätä alusta. Tää on aika näppärä tässä hommassa. Kuka tän laittoi tänne tän USB-3 paikan? En mä saa tätä tänne. Siitähän tulee miinuspiste, jos USB-3 ei toimi. Aa, kyllä mä saan. Kyllä Flamekilla päheempi koppa. Mieti, voi lähteä laneella suoraan pelaamaan, kun mulla on näyttö tässä sama. Ei tarvi kuin oheislaitteet. Vähän ikävän pieni näyttö, vaikka pelitellään. No. Kyllä siitä jotain. Voi pelata junamatkalla jo helposti näppärästi. Mut hei, puuttuu yksi emolevy ruuvi vielä, onneksi huomasin. Ai. Tää on. Niin, mun pitää kyllä katsoa, miten toi asennettiin toi. Hetkinen, mihin tää laitetaan? Mitä? Häh? Mihin? Tohon vai? Joo niin, tähän saa oikeesti... Wow! Tän saa niinku pöydällekin tän näytön, tiiäks, otettua tuolta. Hei. Kattokaa chatti. Metsillä on näyttö tossa. Mihin mun etupaneeli tulee kiinni? Miskä noin? Mennään tolla. Ehkä oli sinne. Saattaa mennä väärin toi mun etupaneelikytkentä, mutta katso, sä olit sen näin. Mut trollaa vaan, se on ammattilainen. Mä toivon, että chatti arvostaa tätä mun näyttöä kyllä. Lasketaan aika paljon nyt sen varoin. Niin, siis tää on aika rohkea kulma kyllä lähtee, mut kyllä mä uskon, että kokonaisuus kuule helisee allu meitsin laariin niin paljon. Joo. Tää oli ihan hyvä oli tätä virtalähde. Tässä on komeet piuhat. Mun tarvii nyt mennä kattoo mun tuulettimet uudestaan. Okei. Kotelo tuulettimet. Mitäs me laitetaan? Hei, hetkinen. Me laitetaan? Mä pahoillan, että mä ihan kauheasti ette näe, mitä mä täällä touhun, mutta tässä on tämmönen kisatilanne päällä. Itse tulee kyllä paljon piuhaa tähän kiinni, tähän mun
virta lähteeseen, mutta kyllä mun mielestä kaikki nää tarvii. Hei, tännehän menee paljon enemmän kuin mä kuvittelin. Pistetään me tää chatti täyteen, tuulere. Pistetään, totta kai. Joo, hei, mun pitää hakea lisää tuulettimia. Kuinka me tarvitaan? Tää menee vähän överiksi kyllä nyt, mutta tota... Monta tuuleria jää laittaa sinne? Ootas nyt 1, 2, 8. 8? Joo. Mahtuuko niin paljon? Joo. Aha. Allu voittaa tää vielä, kun tuo yksi asentaa vaan tuulettimiin. Nimenomaan, mulla on kone kohta valmis jo. Joo. Ei täs paljon nopeampaa voi mennä, jos mulla on 8 kotelua tuuletin, miten laittaa. Niin. Sä kovin väitit torstai-striimissä, että se on ainoa päätelmä, minkä sä hävit se torstaisetti, mutta tota, mä nyt vähän veikkaan, että tästä tulee nyt tuplahäviö. No, ei tii. Voi olla. Jää nähtäväksi. Voi olla, että napsahtaa toinen älä kuule tällä viikolla. Niin, sitten jätään ainakin paikkansa. Niin. Eikä se sitten. Mennään takaisin reenaamaan vaan ja... Uutta yri ensi kaudella. Niin. Tää meni kyllä ehkä vähän överiksi tää mun kone, mutta tota... Maanantaina Flamekin tilalla Allu kasaamassa. Mä tein eka aamulla omat duunin ja sitten mä tuun sen jälkeen illaksi tänne kasailemaan. Allulla on noi johtotehtävät hallussa. Mun täytyy sanoa kyllä, siis tää virtalähde yllätyin positiivisesti. Nämä piuhat on kyllä oikeasti siistettä. Sitä mäkin pelkään, kun tämä menee nyt liian vauhilla. Tässä mulla menee liian hyvin. Mä pelkään, että mä unohdan jonkun kriittisen. Niin kuin mä meinasin unohtaa sen kalvan sinne prossujaihualle. Mutta sen mä kyllä huomasin itse onneksi vielä. Meinas käydä pahasti. Tää on kyllä vähän överi tää mun tuuletus nyt. Ei tää ollut, mulla ei ollut suunnitelmista tähän, mutta nyt me tehdään tää. Tästä tulee tosi hyvä. Varmasti. Tässä oli, että asiakkaalla omat tuulettimet. Joo, kyllä. Ja sit asiakas toimitti nää mulla tuohon. Hei, mulla menee näytti sisään. Mites sulla menee? Ei mulla muuta kuin tuulettimet sisällä. Ja näyttö. Ei tää ollut kyllä ehkä semmonen, mitä mulla oli alun perin mielessä, mutta mä oon tyytyväinen kyllä tähän. Mä uskon, että tästä tulee todella hyvä. Kyllä nyt muutama tuulari pitää olla, hei. Mä lähtin vähän hifistelemään, kun näyttää, että tuolla kaveri kestää sen verran. Mä veikkaan, että sä voit ihan hyvin. Kato tätä mun johto. Oliko tää se OnlyFans? Ehkä toi on se. Joo, tää on. OnlyFans-tietokone. OnlyFans-teemainen. Tää lähti nyt vähän ehkä laukalla tää mun homma, mut... Joo. Mut. Mulla ei kyllä välttämättä mahdu toi mun takapaneeli kiinni tai tää, kun kokeilla. Allu ehtii purkaa ja hyllytellä kamat takaisin, ennen kuin Flamekilla on kone kasassa. Ei näitä mitään pistetä takas, nää pistetään myyntiin. Meneehän se. Tää nyt maksoi mulla varmaan tää kasausnopeus pisteenkin tää homma, mut tota... Joo, mä niin, melkein 2 pistettä mulla jo luovuttanut. Niin joo. Ei se... Ei oo vielä hävitty. Onks chatti hyvän näköinen takaa siellä? On hyvä, on 2-5, ihan ok, on kaunis. Tää nyt vähän lähti kyllä laukaan, mun on pakko myöntää. Mä alan hieromaan kyllä tää vielä nätimmäksi. Missä jemmassa on Flamekin poveri? Joo, se tulee tohon näytön... taakse. Se tulee tässä kotelossa siis tähän eteen. Sekin on aika hauska niin kuin verrattuna muihin. No, se rupesi kalastelemaan nyt jotain säälipisteitä sieltä. No en. Mun mielestä poveri sijoittelusta ei saanut mitään pisteitä. Hyi! Emmetti, tässä on paljon tuulareita. Niin mun jää kyllä katto nyt tyhjäksi. Katto ei tullut mitään. Tähän olisi saanut. Mä olisin halunnut tähän se 360 aion, mutta ei se mahtunut mun budjettiin. Oliks meillä jotain, jos ei koneen boottaa, niin sit siitä saa jotain. Mun mielestä kone ei ole valmis ennen kuin se boottaa. Mun kannattaa niin kuin testaa, että toimii. No niin, chatti. Leikkauksia lähteekö päälle? Lähtee se. Miksi ei lähtisi? Savun hälvettyä tarkistamme kytkennät. Perinteinen. Näistä tietokoneista kumpi on hienompi? Hei. Oi. Nyt ei näytä hyvältä. Eikä näytä, eikä kuulosta. Miksi noi vilkkuu näin? Mikä toi tikitys on? Räjähtääkö se? Ei! Mikä homma? Disco. Miksi noi RGB-tkin vilkkuis tolleen? Hei. Toi ei näyttänyt hyvältä. Yllättävä juonenkäänne nyt meikäläisen hyväksi. Mikä se oli? Oisko se hei karma? Mikä se ääni oli? Sulla voi olla oikeesti boveri rikki. Johtuuko se just tästä virtalähteestä? Mä veikkaan, että se virtalähde on viallinen. Ihan oikeesti. Otetaan se veke. Olisiko mun kokeilla tää vielä tässä ulkopuolella? Toi oli kyllä aika väkevä haku toi Allun näyttis tota. En osannut kyllä yhtään olettaa, että tommonen biisti tulee vastaan. Kokeillaan nyt tässä ulkopuolella. Mulla on kaikki piuhat paikoillaan kyllä. Vai miksi mun valot vieläkään? Vaikka mä täältä jotain. Noni, ehkä toimii. Mut tos mun... Miksi tossa ei pala nyt tossa mun prossujähys? Ledi. Puuttas. Nyt vaan sit... Kai mä yritän uudestaan asentaa ton virtalähteen tonne. Jos se nyt oli välissä sit joku piuha tai joku... Mikä on sit aiheuttanut. Nyt vaan tikitys pois. Ei niin, ei nyt dumata Allun koneet, kun se on... Tää on work in progress. Ja siis se puuttas kuitenkin jo. Sitä paitsi enemmän sun kone toimii kuin mun. Se on kato, kun aina sä valitat, kun
tuo tuotepäällikkö rakentaa koneita, että miksi on tämmöinen ja tämmöinen osa valittu, niin nyt sä oot ihan peiliin kattoo. Niin nyt saa ihan itse niinku kasata ja silti mä tein tämmösen niin monsteri. Kyllä. Mä en tiedä mikä mun siellä välissä oli sit viimeks, mut ei digitä enää. Ei digitä enää. Nyt mulla toimii kaikki järkeä pätkittäin. Nois. Vitsi, että mulla on täällä johtoa paljon edessä jatkuvasti. Hei, valmis. Valmis. Tuottaja, valmis. Tuottaja, kuittaa nyt. Tuottaja. Mahtaaks olla? Valmis. Mahtaaks olla? Haluatko sä nähdä mun ruudun? No vähintäänkin. Kyllä mä uskon, hei, että tää vie kyllä chatti rakastuu tähän. Mä oon varma, että tää aika, mitä mä käytän tähän, on vörtti. Noni. Ilmeisesti. Vähän jännitti. Kato taas. Kyllä siellä näytössä jotain näkyy, joo. Mikä siis tuli? En mä tiedä. Mä vaan käynnistin uudestaan jostain. Okei. Okay. Kaikki toimii, hei. Valot palaa. Näyttis antaa kuvaa. Ei kuulu mitään tikitystä enää. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Mitä syviä tietokonekoreja mä Turussa on? Mä oon kuullut semmoinen Teams PC-storeissa, että siellä on ammattilaisia, että sinne kannattaa viedä. Allun koneen toimitusaika on vähän pidempi, kun se pitää käydä huollon kautta ihan alku. Siis Raddos on ihan oikeassa. Takalevyn kiinnitys ennen kuin postissa oli rohkea veto. Se oli kyllä. Se oli se virhe, pistin kaikki paneelit kiinni. Itsevarmuus. Ja nyt mä oon hei kielivalikossa tuottaja. Mitä mun sit piti tehdä? Sit sä voit hakea kahvi. Kai me laitetaan Allulle yksi piste lisää, kun... Kyllä, mä oon hei Windowsissa. Nice! 2-0. Mä pistän mun koneen nimeksi voittaja. Oho! Kumman koneesta enemmän tehoa, Allun Ryzen vai Flamen Intel? Riippuu vähän mitä tehoa nyt mietitään, mutta näyttiks mulla ainakin tehokkaampi, aika reippaastikin tehokkaampi. Prossut on sit vähän riippuu mitä katsotaan, mitä peliä, mitä benchmarkkiä. Intel on ehkä aavistuksen tehokkaampi näistä kahdesta. Nyt jos tuulettimi on rikki, niin sit mä lähden menee. Noin! Sit meidän pitäisi vielä saada paneelit kiinni, katsotaan. Täällä on niin paljon johtoa, että mä voin kuvitella, että tästä tulee mielenkiintoinen paneelien asettelu hässäkkä. Nyt tarvii, täällä on niin paljon näitä tuuletin, näitä pitää vähän järjestellä, että me saadaan. Ui juma! Kattokaa chatti. No oo. Mistä mä näen? Ei se ihan hirveä oo. Eikö se oo aika hyvännäköinen? Ei se ihan hirveä oo. Ai sä sanot, että ei ihan hirveä. Ei se ihan hirveä oo. Kattokaa, täällä on edes yksi, alhaa kolme, takan yksi, katos kolme. Todella hyvä ilmanvaihto. Kattokaa nyt ihan oikeesti aikuiseen makuun sopiva. Täysin ei oo edes paha. Mä lupasin teille RGB-vihaajille. Tämmönen sopisi ihan hyvin kotiin. Eikö se aika maltillinen? Ei näy mitenkään, ei paista. Vaimo olisi tyytyväinen, lapset tykkää. Naapurit on silleen, että mikä vittu toi on? Mä haluun tommosen kanssa. Sit sä ajattelet, ei onnistu, näitä on yksi maailmassa. Näyttää kyllä paremmalta kuin oletin rakennuksen aikana. Hei, tän takia ihan huottakaa. Ihan ok, kunhan sammuttaa RGB:t, kyllä. No joo, kyllä. Ymmärrän. Ja kattokaa, mä pääsen täältä näin Windowsiin. Tästä näin, mä voin näyttää kuin helppo tää on. Näppis ja hiiri kiinni ja hetkinen sano näyttö. Nyt tehdään näin vähän aika. Mene järki muuten. Miettikää hei, millainen media PC tästä tulisi. Mä en nyt tiedä, mun kone nyt boottaileva koko ajan uudestaan ja uudestaan. Pitäisikö mun tehdä täällä jotain? Noin. Me ollaan valmiit. Siis Allu, eikö sun kone ollutkaan valmis? On se valmis. Toi Windowsi meni nyt sekoittaa se. Tää menee testeihin jo. Tää on mun. Niin, munki. No näköjään se menee vaan tuonne huoltoon. Älä nyt. Mulla menee tohon kokoonpanon testeihin. Nyt meillä on näyttö oikeenpäin chatti. Tästä voitais nyt sit ihan pelata tota. Tässä on joku tässä mun koneesta, nyt vähän bootluppailee tää. Tässä ei. No siinä ei ole mitään hätää. Mä olin kuitenkin Windowsissa kerran. Niin tiedätkö, kun ei ollutkaan valmis. Oli valmis, mä oltiin Windowsissa. Kyllä oli valmis. Asiakas on varmaan tyytyväinen kanssa, jos hän kerran pääsee Windowsiin. Pella on kerran päästy Windowsiin. Peukku. Tsemppiä. Tässä on joku juttu nyt tässä mun koneessa. Joku on sabotoinut tätä. No niin, kattokas. Kattokas, kun ollaan Windowsissa, niin. No niin, sä oot päässyt nyt kaksi kertaa sinne. No niin, sä oot päässyt vasta kerran. Ostaisiko näitä henkilöitä tietokoneen? Täytyy nyt sitten vähän antaa siimaa, ei mekään nyt ihan kaikkea kyllä. Hei. Moni on ostanut. Me ei ihan kaikkea voida kyllä myöskään tietää. Alluta ostaisin, kyllä. Kiitos. On ostanut. Hyvä Sansos, oot ollut varmasti tyytyväinen. Mulla toimii kaikki erittäin hyvin tää, mutta olikin nimetty voittajaksi tää kone. Ostaisin kummalta vaan Salen paremmin kasattu kuin jos itse kasaisin. Ostaisin Allu, kun saa jopa netin toimimaan. Kiitos Jesse. Joo, siinä tulee Allun puhelin vaan mukaan.
bundle. Haluatko tämän? Ootas. Älä. Ei kai tää siihen me. On. Fiiks tää jotain? Meidän Steam, tai Steam muuten meni poikki. Joku nyppäs meidän striimikoneen verkkopiuhan irti tuolta seinästä. Se en ollut mä. En myönnä. Joku nyppäs, en tiedä kuka se joku oli. Joku, ei sillä ole mitään väliä se. Onneksi on enempää kokkeja tässä sopassa. Tämä kolme ei ole ihan riittävästi. Viimeinen kultussana oli vedä. Ja sit vedettiin. Asennellaan vaan noin softat tänne vielä koneelle ja sit voidaan alkaa ajeleen. Voi vitsi lämmittää mieltä, kun tulee toi voittajanimi tuohon ruutuun. Ai voiko mun näytö pelaa? Kiva kun kysyit, voi! Mä vähän testaan tässä vielä, että toimii ihan varmasti kaikki. Allu, vähän testaa vaan etukäteen. Käynnistäpä uudestaan sun kone. Miksi? Ihan varmuuden vuoksi. Mä oon monta kertaa käynnistänyt. Olen. Joo. Mä kävin biosin laittaa, kato Xbox päälle ja kaikki. Ai jaa, mä en käynyt. Enää saa mennä. Allulle vähän stressitesti ja laita vähän lämmöistä dataa kans kehiin. Meillä ei nyt ollut valitettavasti mitään lämpösoftaa tossa. Ei saada lämpöä katsottua. 3D-markista. Näyttääkö se? Toivottavasti saadaan. Okei. Okay. Koska se oli yksi mun arvostelukriteereistä. Okei. Okay. Yllätys. Oho. Ai, että oli se 7, mitä miettisin, mikä se oli. Niin mä kävin läpi niitä, mitä me arvostellaan. Mä pääsin 6. Joku mun niinku unohtus, mutta oli sitten tää, mitä mulle ei kerrottu. Miettikää, tästä näin CS vaan. Tässä kun painelis. Kristallismarkis mä tuun häviämään varmasti, koska mulla on hitaampi SSD. 3D-markki pitäisi olla aika helppo homma meikäläiselle. Et sit se olisi 3-1. Pitäis muittees tee lämmöt. Äijä voi viedä lämmöt. Sulla pitäis viedä tuolla tuuletin määrällä. Sun pitäis viedä lämmöt 3-2. Sit meillä on ne katsoja äänestykset. Kumpi oli hienompi ja sitten oliko se, että kumpi pitäisi voittaa, että siinä on joku tämmöinen kysymys. Ja niin kokonais. Niin. Eli ulkonäöstä sitten kokonaisuudesta. Niin. Tulee mielenkiintoinen setti. Lahjus pistetään aina 2-0. Ei oo. Hei, mä juoksin tuolla hiki ottais pitkin varastoa, keräsin nopeammin ja sitten kasasinkin nopeammin. Se oli vähän yllätys, mä kasasin nopeammin, mutta mulla oli ehkä vähän yksinkertaisempi tää mun kone ainakin tuulettimien puolesta. Mulla ei ollut yhtään ylimääräistä tullut, että kaikki oli valmiiksi asennettu koteloon, niin pääsi aika helpoa siinä mielessä. Mulla oli vähän toinen. Sulla oli vähän ruuvattavaa. Mulla ei ollut yhtään kotelosia, laitoin 8. 4100 vähän reilu oli noin. Mikä meillä on? Timespa Extreme. Extremeil mennään, joo. Sit jännittää. Huono huijari häviää ja selittää siellä. Hei. Tästä täytyy kolastella vähän niinku semmosia lisäpisteitä. Tästä tulee tiukka kisa vielä. Se tästä tulee kyllä. Error. Miksei kun errorin heitit sieltä? Allun kone hylätty. Hei. Niin mitä sulle ei pyörinyt vai? Sulla pyörii vai? No. Ai, onks joku yllättynyt? Hei, katoppa, pyörii mun näytöllä tällä hetkellä. Mun tietokoneen näytöllä pyörii. Kirjaimellisesti tietokoneen näytöllä. Okei, näytetään nyt katsojillekin. No näytäpä. Noniin. Sit katotaan. Mulla olisi täällä tulos valmiina. Otetaan virallinen tulos sitten striimissä vasta. Siellä pyörii. Kaikki toimii hyvin. Tasainen 90, reilu 90. Mä veikkaan, että me tuhotaan Flamenkki kun tässä testissä. Nyt meni yli 100, 110. Kyllä mä sanon, kyllä tää mun kone. Tää on sen verran tykimpi. Jos mulla olisi rahaa, niin mä ostaisin tämmösen. Älä oo tommonen. Hei, miksi mun kone boottas? Okei. Joku Windowsin päivitys tuli varmaan sieltä. Joo. Hei, mikä homma? Niin, kuka näki pisteet? Boottas kesken testin, okei. Okay. No pitäisikö ajaa sit mun koneen testit ensin, niin mä voin mennä kotiin sit perheen kanssa, niin te voitte jäädä tänne korjaamaan. Otetaan nyt kerran vielä. Jos se nyt krässää, niin ei mitään, mä otan 0 pistettä sit tästä. Sit se on kyllä hävitty periaan, mä otan tästä 0. Aina ne voittaa, nimestä koneet voittaa aina. Kyllä. Vai oliko nimi paha ennen nyt tässä tapauksessa? Nyt ei ainakaan vielä kaatunut. Nimi varmaan näin pitkään päästy viimeksi. Näyttää paremmalta. Oho, mä lähti RGB alun koneessa. Ei siellä mitään. Näyttää vähän heikolta. Ei piruvia. Mitä siellä nyt tapahtuu? Ei piruvia. Voi pojat. Se ei ollutkaan valmis sitten se tietokone vai? No hei, joo, me voidaan itse asiassa tästä mun näytöltä nyt katsoa tää homma. Tässä nähdään, että sitä nopeutta löytyy sitten, kun käyttää vähän enemmän rahaa siihen SSD-levyyn. Hei, mitäs nyt sitten? No näyttäis vähän siltä, että sä voitit. Okei. Okay. Eiköhän laiteta Flamekille yksi pojo sinne. Pistääks Flamekki sen 3D-markin sitten sinne pyörimään? Ai tähän mun näytölle? Joo.
Ja niin, me oikein katsotaan sitä sit mun näytöltä. Joo, joo, just siitä sun näytöltä. Ai, Flamiakilla on näyttö tossa kopassa. Hei, kuuluuko toi näyttö vakiona tohon koppaan? Kyllä, kuuluu. Ja ootteeks nähnyt, sinun näyttö siinä kotelon etuosassa? Ei, Allu, älä sääkin. Älä kyllä kovat myyntipuheet tuolle koneelle. Se on niinku ainoa sun niinku vippaskohde tässä koko hommassa. Se myös toimii. Hei, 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 kyllä tämäkin. Allukone on ainoastaan parempi käynnistymään. Flamekki vielä muilla osilla. Noniin, katsotaan. Meniks läpi? Katsotaan, pääsekään ja läpi. Vai käynnistyykö uudestaan? Oho, sieltä tuli pistemäärä. Näyttää aika hyvältä. Tuuks se tästä oikein tästä mun näytöltä? Oliko sun näyttösi vai? Joo! Oikeesti? Mä voin mennä tänne läppäriin sillä aikaa, kun sä katot siitä. Mutta tota, eiköhän tästäkin nyt pisteet voi jaella, kun tässä kisassa on näköjään yksi. Hei, täällä on 3D-markki nyt ajos. Mä en ymmärrä, mikä tässä vehkeessä on. Älä jaksa. No pist kamera tänne vaan. Meillä on täällä hyvä meininki. Meillä on täällä lämmin, takka tuli. Joo, mites tota... Ei siinä, Flamekki otti sit 3D-markista kans pisteen itelleen. Joo. Tilanne 2-2. Joo. Jos tehdään nyt niin, että unohdetaan se lämpötilajuttu ja katsotaan, että saadaanko me voittaja noilla muilla pisteillä, niin... Mut voidaanko me tehdä nyt semmoset esittelyt näillä koneilla? Osaatko sä arvaa, mistä mä puhun mun esittelyvideossa? Mut hei! Eli tässä on Allun kone. Joo, ja mä pienen myyntipuheen pidän. Pidän vaan. On, kiitos. Mut siis tässä koneessa... Pistetään Flamekki mutelle koneessa. Mentiin kyllä teho edellä. Mulla on siis täällä näytön ohjaimena Powerglorin 7900 XTX. Tonnin näyttis, sit siinä prossuna hyvä punaiset leirist 7600X, löytyy Gigabyte P650 Gaming X AX, emolevy, löytyy 32 DDR5 muistia, 6000C36 nopeudella, SSD:nä äärimmäisen luotettava, perusvarma Western Digital S580, virtalähteenä oli Asuksen TUF Gaming 850-wattinen oikein hienoilla tuommoisessa liivatuilla kaapeleilla. Mitäs muuta mulla oli? Kotelo oli montakin Sky 2, tuommoisilla hienoilla reverse-tuulettimilta takana, näkyy RGB:t siellä, ja prossujäähynä oli APNX:n AP1V, olisikohan ollut semmonen. Oikein maltillinen on RGB:tä, mutta ei ole liikaa, kaikkea pystyy säätämään, mutta tässä ehdottomasti tämän koneen valttikortti on toi näytönohjaaja 7900XTX, AMD:n tehokkain näytönohjaaja, mitä markkinoilta saa. Ihan mieletön. Siinä prossu ehkä aavistuksen alakanttiin, mutta tällä koneellahan pelataan 4K-resoluutiolla. Isolt näytöilt, isot, leveät, korkeat, pitkät näytöt, 4K-resoluutio, niin 7600X toimii varsin hyvin siellä. Löytyy lasia kyljestä ja löytyy myös tuolta edestä. Ihan pirun mage. Kattokaa nyt. Tää sopii pöydälle. Minne vaan, oikein hienosti. Äänestäkää tätä. Tän te oikeesti haluisitte. Ai, mun pitäis kertoa mun tiatskarista jotain. Mähän rakensin tän niinku, mun tuli mieleen heti tän kotelo, eli Jonspon D41 Mesh. Tän saa siis umpinaisena myös eturitillä ja katto on umpinainen. Mä otin tän Meshin sitä varten, koska mä ajattelin, että tänne tulee vähän tuularei. Ja sitten komponentteina meillä oli päivityspaketti, johon kuului Intelin 13600K, koska pelitietokonetta haettiin, niin se on mun mielestä best bang for buck. Ja siihen 32 gigaa DDR5 5600 MHz löytyy sieltä ja siihen sopima emolevy, eli Asusin TUF Gaming Z790 Plus Wi-Fi. Ja prossu jäähynä. Jonspo, eli kotelo oli Jonspon D41, prossujäähynä samaa sarjaa Jonspon CR3000 ARGB musta, kahden tuulettimen tyylikäs tornituuletin. Ja sit meillä on tosiaan näytönohjaimena siihen aina perusvarma Nvidia RTX 4070. Tää on KFA-malli, KFA2 EX Gamer-mallinen, sopii tosi hyvin tähän mustaan teemaan, mutta siellä on myös tuulettimis RGB, joka ei välttämättä nyt ihan pääse oikeuksiinsa, mutta tämä on vähän rakennettu tämmöinen niin kuin RGB-kokonaisuus edellä, jos huomaatte. Täällä on 8 kotelotuuletint, 2 tuuletint prossujäähys ja 3 tuuletint näytönohjaimen jäähys.
Eli pitää pikkasen tuommoista ääntä, mutta on tasaisen tappava ja pysyy lämmöt kurissa ja sen takia tämä ei kaatuile eikä käynnisty itse uudestaan silloin, kun on kuuma. Täällä voi jopa laittaa niin kuin takkatulen tähän, pysyy silti performance korkealla. Ja tossa kun tehtiin 3D-markki testejä, niin tämähän oli niin kuin tämän kokoonpanon kanssa, niin tämähän oli Apove Average. Eli varmasti näkyy se huolellinen kasaus toisin kuin tuossa kilpakumppanissa. Mun ei varmaan tätä sen enempää tarvitse myydä. RGB saa pois päältä, jos haluaa. Näytön saa pois päältä, mutta se nyt kuuluu vähän niin kuin tähän diiliin. Nää saa kaikki pois päältä, jos haluaa. Todella tyylikäs kotelo. Pistäisin itsekin omalle pöydälle, jos olisi vaan rahaa joskus tämmöiseen. Mut ei tätä nyt varmaan tarvi sen enempää. Tässä ei tarvi puhua mitään paskaa tuohon päälle. Se on just sen näköistä ja te tiedätte, mitä te saatte, kun te tuon nostatte. Tässä kohtaa kannattaa miettiä enemmän niitä, mitä siellä koneen sisällä on, eikä nyt tämän toimivuuspuolta. Tämän koneen kun ostatte, se kyllä toimii. Se kyllä toimii, sillä saa ajettu 3D-markit, kaikki benchmark, mitä vaikina haluatte. Mutta teillä on sitten huomattavasti tehokkaampi kone. Tässä on 7900XTX. Tuolla oli 4070. Se on joku Full HD-näytti. Tämä voi pelaa 4K-resolutiolla mitä vaan. Haloo ihmiset, haloo! Eiköhän äänestetä. Joo, äänestetään kyllä tää niinku tää... Toi nyt vaan Allu... Musta Allu tuntuu, että kyllä. Toi vaan pahentaa Jimmy, nyt mitä. Kyllä, sleeperi. Ja eikä edes niin sleeperi, tää näyttääkin siistiltä. Onhan se sleeperi, kun se nukkuu koko ajan. Onks sun tallessa sun GPU-score? No tässä on graphics score, on 8623. 15 055. Boom! Joo, mutta jos se peli pysyy päällä, niin ei sillä tee mitään siinä 15 000. 15 055, siis melkein tuplapisteet. Mä ajoin CPU benchmarkin, se meni läpi. Parempi myöhään niin, kuin ei milloinkaan. Saaks vielä vaihtaa niin kuin äänestystulostaan CPU score 4950, vaan sulla oli? 4000? 4950. CPU score 7900. Mitkäs kovot sinne koneisiin eksyy? Meillähän oli Western Digitalin SN 850X löytyy meikäläisen koneesta 1 teran koossa ja teikäläisellä oli SN 580 Blue-mallinen. Blue-sarjan M2 lätty löytyy tuolta. Mä nyt haluaisin tästä tuloksen. Mä haluaisin vaan näyttää, kuinka paljon tehokkaita mun kone on. Mut mä en ymmärrä. Mä ajoin siis erikseen GPU benchmarkit meni läpi. Ajoin erikseen CPU meni läpi. Mä en tiedä, miksi ne yhdessä sit ei. Hei, voisiko tulla lämmöt vastaan, kun sulla on noin vähän tuulettimia? Ei. Ei millään. Tämä näyttää nyt aika hyvältä mun ajo täällä. Hei! Nyt meni kaikki. Kaikki meni läpi. Onnittelut. Kaikki meni läpi. Toimii. Tuottaja. Nyt täytyy tallentaa hetki. Ennen kuin se käynnistyy uudestaan. Nyt please. Nyt please. Mut miksi tuossa lukee custom, hei? Kun mä ajoin custom. Aa. Näkyykö? Näkyy ehkä sen verran. Ton custom tekstin 15040, CPU score 4899, tuhottu. Tuhottu. Mutta tässähän on nyt ainakin yksi voittaja jo. Niin, siis mähän oon voittanut monta kertaa. Sun konehan on nyt, hänhän on kirjaimellisestikin voittaja. Allun kone voitti, niin? Mutta Allu hävisi vai? Mä oon voittanut monta kertaa, monta asiaa. Flamekin näyttö voitti, mutta Flamekki hävisi. Ensimmäinen kysymys oli siis, että minkä arvosanan 1-5 annat kummallekin koneelle ulkonäöstä. Allun kone sai keskiarvoksi 3,21. Kolme. Aika hyvä, mutta ei keskiverro yläpuolella. Kolme. Koska siellä tuli paljon kommenttia, että meillä on geneeriset pelitietokoneet, mitä mä en kyllä hyväksy, koska tää on kaikkea muuta kuin geneerinen. Flamekin näytöllinen tietokone sai keskiarvoksi 4,28. Come on! Flamekille 1 piste. Mä oon vähän pettynyt. Mä oon vähän pettynyt, että tommonen RGB vetti nyt puri tähän meidän katsojakuntaan. Mä oon tyytyväinen, että chatissa on toivoa. Nyt mä ajoin taas Timespy Extreme, nyt sen normaalin benchmarkin, nyt tää meni läpi. Mut hei, sit oli vielä tää toinen kysymys, kumpi osallistujista omasta mielestäsi ansaitsee voiton? Äänillä 285 vastaan 82, Flamekki voitti. Onneksi olkoon Flamekki. Kiitos chatti. Mä hävisin sen takia,
että mun kone ei siinä kohtaa ajanut benchmarkia läpi, kun olisi pitänyt. Nyt mä oon ajanut tän moneen kertaan. Sä hosusit. Ei mitään ongelmaa. Vai mitä chatti? Ei mitään ongelmaa. Muistaaks te sen huutelun, kun hän oli valmis ja pitäisikö katsoa vähän juttuja valmiiksi ja silti niin kuin astuttiin miinaa ja jalat poikki? No mä olisin sanonut ainakin nyt pisteen 3D-markista, koska tois tuhonnut ton toisen koneen. Kiitos Badless, tää oli hauska. Kiitos, kiitos. Oli hauska. Yritetään sit season 2 uudestaan. Kiitos Western Digital mahdollisuudesta. Alua henkinen voittaja, kiitos. No älä jaksaa. Ei kai siinä. Hei, kiitoksia kaikille. On ollut ihan mieletön päivä. Vähän harmittaa ton oman koneen puolesta, mutta ei voi mitään. Täytyy lähteä kotiin nuoleen näppejää. Mites tuottaja? Sanoksä viimeiset sanat ennen kuin pistetään livekin? Joo. Kiitti, moi.